Okei, sinne jollekin sivustolle. Jota kukaan ei katso. Hyvä, että sä jatkoit sitä, koska mä en halua sanoa. No, mutta en mä sen tiedä. Niin. Tää on vähän kuin meidän chatti aikana. Niin, kyllä. Tehtiin mitä haluttiin. Kukaan ei kattonut. No niin. Vappupimiä ja Jenni Pääskysaari, mitä teille kuuluu? Meille kuuluu tosi hyvää. Ihana, kun me puhun me muodossa. Me ollaan symbioosis, kyllä. Me ollaan tavallaan niin kuin yksi ihminen. Kyllä. Mm. Erittäin hyvää kuuluu, kiitos. Mm. Joo, hän vastasikin mun puolesta, niin vissiin ihan hyvää kuuluu. Nyt Jennikin lähti tuonne TTK-maailmaan, oot tuomaristossa. Mistä tämmönen valinta tai päätös lähtee mukaan? Tämä tekisi mieli, että kanavalta pyydettiin ja haluttiin mun asiantuntemusta siihen, mutta faktahan on se, että mähän seuraan Vappua siis piinaavuuteen asti, koska mä muutin jo hänen lähelleen, sitten me ei enää tehdä korkoja yhdessä, niin nyt mä tulin tähän sitten, kun hän meni takastaan Tähtien kanssa, niin mä soitin, että voiko mä tulla. No en soittanut, mutta siis majakka ja perävaunu pistelee syksyllä menemään. Kumpi on majakka? Sinä. No hyvä. Se perävaunu. Korkkareella, niin on nippanappa sua nenää. Joo. Mut sä oot kasvanut ennen, sä olit vaan tisseihin. Myös leveyssuunnassa. No niin. Kyllä. Hyvä. Mitäs annettavaa sulla on sinne tuomaristoon? No, tässähän se niinku kiteytyy, ei ihan hirveesti. Mutta niin. No kyllä mä uskon, että mut on sen takia siihen pyydetty. Mä halusin, että tässä painaisi se, että mä oon 10-vuotiaasta asti harrastanut tanssia, että mun suurta niin kuin tanssian kokemusta ja näkemystä haluttaisi tähän asiantuntijuutta. Mutta tää tehtiin hyvin selväksi, että ei sitä, vaan mä oon arvioimassa niitä esityksiä, niitä kehityskaaria, mitä siellä tapahtuu, niitä onnistumisia. Ja se on ihan kunnia tehtävä. Siis Tanssitähtien kanssa, sehän on takuun varma hitti ja yksi Suomen seuratuimmista TV-ohjelmista. Niin yritän kantaa oman kortin. Niin kekoon siinä. Vappu, palasit nyt vuoden jälkeen sitten takaisin. Millä mielin palaat? Ärsyttikö viime vuonna, kun et ollut mukana? No siis ärsytti siinä mielessä, että tosissaan kun lapseni piti syntyä, että hän ei syntynytkään. Ja sit mä ajattelin, että tulee oikeasti siis maailman ensimmäinen lapsi, joka ei koskaan synny. Mä olin jo vakuuttunut siitä. Mä sanoin hänellekin. Mun lapsi ei koskaan synny. Ja ei se kyllä olisi tullutkaan sieltä omin neuvoin. Niin kuin, että kaikki piti ottaa käyttöön, että se tuli sieltä ulos. Niin mutta ei siitä sen enempää. Mutta pointtina tosissaan se, että katsoin silloin ohjelmaa ja kirosin miehellekin, että tämä lapsi ei synny koskaan. Mä olisin ehtinyt ihan hyvin juontaa tämän kauden, mutta kyllähän sitten siinä puolivälissä kautta onneksi sitten tuli jo vähän ennenkin. Mutta ihana tulla palata kotiin. Ja siis meillä on, kun Tanssitähtien kanssa, niin kuin Jenni sanoi, että se on kuitenkin Suomen katsotuin viihdeohjelma ja siellä on tosi ammattilaiset tekemässä. Mikonkaan on hirveän helppo tehdä töitä ja kiva, koska me niin kuin tunnetaan hyvin ja näin. Ja sitten siinähän on, kun se on hyvä ohjelma, niin sitä on kiva tehdä. Mm. Että ihan siis todella ihana palata. Se on vähän karulla tavalla, mä sanoin, jos kuulostaa vähän pahalta, mä sanoin, että siinä oikeastaan ei ole kauheasti väliä sillä, että ketkä on tuomareina tai ketkä on tanssimassa. Juontajana, niin. Koska siis se ohjelma kantaa, se idea kantaa, että totta kai jokainen tuo sitten se oman panoksen siihen, mutta että se on hitti, se vaan toimii. Kyllä. Onko teillä muita työsuunnitelmia yhdessä? Varmaan kuitenkin niitäkin teette, että mitä on tulossa. Tavallaan se, että kerran viikossa käy viisastelemassa televisiossa, niin ei se nyt ihan ehkä riitä niin kuin työksi, mutta mä jatkan sitä, mitä mä oon koko ajan tehnyt tässä TV-ruudussa niin olemisen lisäksi. Eli mä kirjoitan ja teen sisältöjä TV- ja radio-ohjelmiin ja koutsaan esiintyjiä ja kirjoitan. Sitä jatkuu syksylläkin. Mä just menisin, että millaisen dillin sä oot tehnyt. Kyllä mulle riittää se, että mä teen ihan sitä vaan kerran viikossa. mutta ehkä sen takia mulla onkin leivän päällä vaan voita. Sulla on se makkara. Mä asutaan lähekkäin, niin, voit tulla lainaan makkaraa. Mä tuun ottaa makkarat teiltä sitten. Kuulosti vähän pahalta, älä irrota tota muuta lauseyhteydessä. Siis mä teen nyt tämän syksyn. Vaan, että mulla ei itse asiassa ole mitään muuta kuin mä teen tanssit ja mulla ei ole mitään muuta, että mä teen ihan vaan, teen sitä, että katsotaan mitä sitten tuo tullessaan tulevaisuus. Mutta tietenkin kun lapsi on vielä alle vuoden ikäinen, niin musta se on ihanaa, että se myös mahdollistaa, että kun mä ton äitiysloman lopetin suhteellisen nopeasti lapsen syntymän jälkeen, niin mä ajattelin, että mä nyt annan hänelle vähän takaisin tätä aikaa sitten, että on syksyllä sitten vähän enemmän kotona kuin tuossa keväällä. Mites korkojen kerran, se nyt ei ainakaan jatku syksyllä. Onko tulevaisuudesta tietoa? No on itse asiassa sen verran, että se ei kyllä jatku ainakaan meidän niin kuin juontamana, että me ollaan semmoinen päätös tehty yhdessä kanavan kanssa, että tämä oli niin sanotusti tässä meidän osalta, että meillä on niin kuin, ja hirveän hyvässä hengessä, että ei tarvitse mitään draamaa repiä, että kanavan kanssa ollaan käyty keskustelut ja kaikki on kertonut oman kantansa asioihin ja
meillä oli vähän semmoinen, että meillä on ollut hirveän hyvät katsojaluvut, ohjelma on ollut menestys, niin kuin millä mittareilla tahansa katsoo, niin sitten on kiva lopettaa huipulta ja, ja jotta voi tulla uusia asioita, niin on aina välillä vähän hyvä laittaa asioita sivuun. Et mun mielestä meillä niin kuin viimeinen kausi oli niin huikea, että me tehdään piilokorko, josta tuntui tulevan ihan semmoinen kultti. Juttu ainakin tuntui, kun Ikka käveli tuolla ihmisillä. Hyvässä ihmiset, ja pahassa. Hyvässä ja pahassa, kyllä, no. Kyllä. Että ihmiset tulee nykimään ihan, että olette hulluja, te olette hulluja. Niin sitten olisi ollut vaikea ehkä ylittää sitä. Että nyt jotenkin oli sellainen olo, että nyt tää on niin kuin, me ollaan tähän annettu kaikkemme. Joo, allekirjoitan tämän. Mitäs teillä on kesäsuunnitelmissa? Mä mökkeilen. Mä aion olla mökillä. Vitsi, me ollaan hehkeitä. Keksittäisi joku oikeasti joku todella niin. Mä lähden hyppään laskuvarjolla. Itse asiassa mä hyppään tuosta Pasilan tuolta lähetystornista laskuvarjolla. Mä pelkkää ekstremejä jotenkin. Joo, ja kokemuksia ja elämyksiä, eli siis mäkin on mökillä. Joo. Siellä mä oon totta siellä. Mä en tätä mun yrttipenkkaani, perennapenkkiä. Sä oot siellä pylly pystyssä. Kyllä. Ja mulla on niinkin... En oo enää. Siellä penkkiä. En ole enää terassilla. Terassilla ei tuoda. Omalla terassilla. Omalla terassilla, joo. Ei, mutta kyllä mä siellä, joo, kyllä, kyllä. Mulla on siis todella seksikäs homma, nimittäin mä oon tuossa Finlandia Junior esiraadissa ja mun pitää lukea 160 lasten ja nuorten kirjaa. Että näinkin vauhdikkaissa tunnelmissa menee se mökkikesä. No hyvästi perhe. Äiti lukee. No se ei ole kyllä mitään uutta. Mikä on teidän mielestä tämän kesän paras biisi? Apua. Mä sanon heti, mulle se on jo vähän ehkä mennyt, mutta mä sanon, että Daft Punkin ja Pharrell Williamsin Get Lucky. Hei, kaikki hehkuttaa sitä, kaikki hehkuttaa sitä, mutta mä sanon sitten ihan vastapainossa, kun mulla on mökkimusiikkina Kirka, niin mä sanon, että Kirka. Se ei ole biisi, sehän ei ole biisi. Ei, se ei ole biisi, mutta Kirkan no, koko tuotanto. Mikä? Ai koko tuotanto? Koko tuotanto, siis asemalla ollaan vaan ja hengaillaan, ei mennä nukkumaan. Se sopii kesään. Joo, kyllä. Asemilla hengaillaan. Joo, mökillä hengaillaan. Joo. Lähettäkää vielä terveisiä teidän faneille. Kenelle? Niin, missä te olette? Huhu! Terkkuja! Heippa äiti, oot ihana. Kiitos paljon, hyvää kesää teille. Kiitos, kesä, anteeksi. Ei, tää oli hyvä.